sulle sitten myöhemminkin ihan varmana tarvii. Livaloinen? Päivää, joo. Meillä Aasi Korrisi tuossa yli vajaansa, niin tuoha kattoo ja hinta on siinä lapulla. En minä ruppee siitä tinkimään, mutta se on halapa aato. Vaikka ei siinä, onhan se tietenkin niin aika keskeeräisenä, niin se on jäänyt, mutta halavalla lähtö. Että tuohan se katto, sinähän tiedätkö missä minä asun. Minä asun puuta ostanut ja tuohan minä varmaan ostan puuta vielä tänäkin talvena niin pakkasia piellyt mutta ei mitään sinä niin tuohan käymään minä oon täällä aina kotosalla ja kahdellaan se autokin kuntoon. Moro. Päivä. Tuollahan se on siinä Aato. Se on velipojalta jäänyt tuo projekti tuolle. Se meinasi, että se ei söpisee. Ja no siinähän sitten kävi niin, että velipoika muutti ihan toiselle paikakunnalle, eikä se viistänyt, mitä siitä oli jäljellä. Ja ajattelin, että minä sitten myyn se osina eteenpäin. Ja ihan niin ja kiitos vaan, oli kyllä hyvä ja mukava, kun löytyi ostajia minäpä sieltä